tänään olisi messupäivä, tai ei se tänään ole, se vasta viedään auto sinne. Ollaan eilen Markuksen kanssa puunattu ja tuunattu tää Civicia sinne ja lähdetään tänään viemään ja pistetään paikat kuntoon. Niin siellä? Niin. Messuhallissa. Niin. Pannaan paikat kuntoon. Tipto. Otetaan pari liinaa mukaan ja vesipulloa. Kyllä. Mennään siivoon. Miten se näin niin sattuukaan, että aina kun me kahdestaan lähdetään johonkin, niin me ollaan aina ajoissa. Niin se on muuten, se on jännä juttu. No, ei ole kiva tehdä kiireessä mitään. Silloin asiat puuroutuu, kun tehdään kiireessä. Ja no, kyllähän te tiedätte millaista se on. Se sekoilua ja säätämistä. Sitten ihan varmuuden vuoksi tosiaan kelit sallii ja muutenkin kuulemma aika tapahtumarikas viikonloppu tulossa, niin näkyyköhän tossa. Niin meillä on aika monta erikokoisia noita liivejä. Mitäs liivejä ne on? Ne on pelastusliivejä ja tällä kertaa tissiliivejä. Kyllä, pelastusliivejä, jos sattuu vahingossa käymään siihen, että me hukutaan johonkin tiettyyn tai johonkin hukutaan, niin meillä on sitten pelastusliivit siltäkin varalta. Ollaan puhuttu jätkien kanssa pitkään ja Nikokin on mulle monesti sanonut, että pitäisikö sun Sepi vaihtaa pikkuhiljaa riftinkiin. Mä en oo ikinä ajanut siis asfaltilla, en metriäkään sladissa, en millään. Kerran yritin mun bemarilla polttaa ympyrää, mutta eihän siinäkään... Suti vaan yhdellä pyörällä, eikä se just mennyt sladissa. Ja mitä jengi olisi mieltä, jos mä ajaisinkin yhden kilpailun? Ihan kokeilisin. Olisiko musta siihen homma? Pro 2 olisi se fiksuin varmaan lähteä kokeilemaan toki. Kyllä mä lähtisin SM:ään suoraan. Niin. Suosittelen sulle, että vedetään maksimikrippiä niin, SM. Niin on. Millä autolla ynnä muuta, mutta hei, kommentoikaa tohon alle, että pitäisikö Sepin ajaa yksi debiuttikilpailu. Kenen tähän sitä autoa uskaltais kysyä? En mä tiedä. Rintasel olisi myynnissä. Rintasel olisi myynnissä, kyllä. Et se ei silleen tarvii sitä eikä haittaa, vaikka olisi hetken pois käytöstä, jos jotain käy. Niin, mutta kyllähän Rintanenhan mulle nyt lainaa sitä. Kyllä se varmaan lainaa. Ihan varmasti lainaa. Mitäs? 80 000 euroa se lainaisi. Mä veikkaan, että se antaisi enemmänkin kuin lainaa. Niin kauan sä oot ollut siellä messuhallin pihassa? 11.45 tunnin näköjään. Sä oot ollut tunnin jo siellä. Siis sä oot ollut vittu ajoissa. No, en mä vielä ole messukeskuksen pihassa. Tää voi vielä mennä ihan mihin suuntaan. Mä olin tossa toisella puolella parkkipaikkaa, niin nyt mä ajoin sinne niin sit sinne. Mä oon tässä niinku, mikä tää on tää pyöräilystadioni tai tää, niin. Tää voi mennä ihan toiseen suuntaan. Se on ihan totta, se voi kyllä mennä ihan vihkoon. Helsingissä valitsit väärän risteyksen, niin se on äkkiä 20 minuuttia kiertotietä. Joo, Niko havahtuu Espoosta. Tässä on tämmönen tietyönmaa, etteikö tänne kuinka. Espoon messukeskus. Jaha! Messuhommia. Messuhommia. Vaikka nää näyttelyhommia. Niin. Me ollaan kuvattu sulle kaikkea kivaa sen. No mä en epäile yhtään. Mä voin kuvaa hei. Joo. Kiitti avusta. Ole hyvä. Tää on tärkeä homma. Hake suorista. Miksi ihmeessä me tultais tätä kautta, kun tosta pääs suoraan? Miks et sä aja sitä? Saaks täällä ajaa? No, kyllä ne tulee kertoa, jos ei saa. Mä voin vähän auttaa teitä. Jätetään siihen. Treenaa kisoja varten, kun työnnät sitä. Äitille terveisiä. Ei saa vittuilla. En mä vittuile. Kannusta. Tos kun normaalisti näkyy toi nukkekin, missä ajetaan, niin Nikohan olis toi ihan normaalisti kuskin paikka. Ei tätä ei voi laittaa, kun tosta tulee jengi ideaa, että hei Niko tonne. Joo, kun sehän on hyvä idea. Ei oo hyvä idea. Noniin. Jaha. Jos sieltä YouTuben maailmasta löytyy joku kiva ihminen, niin mäkin voisin ajaa tämmössä ihan sponsoroinnin. Joo, sieltä löytyy. Mua OnlyFans ei vielä tuottanut tulosta. Pitäis ensin perustaa sen. Niin. Oi, tää on hieno. Joo, tähän on kaukosen osastoon tässä. Mä en oo valinnut maton väriä. Kaukana on päässyt valitsemaan. Hello! Me kuvataan tai näytetään kohta, mitä kaikkea me ollaan Markuksen kanssa ja myös Hyvinkään Uuan kanssa tehty yhteistyössä. Oli tosi kiva työskennellä tänään.
homma toimii ja tiimi sai positiivista palautetta. Kello on nyt. Kello on 6. Varttia vaille 6. Sehän on 6. Kaikki on reilassa ja tota, hetken nyt istahdetaan alas ja Koivun aikaa voisi lähteä. Vartin vaille 6 on nyt, niin 6 jälkeen koivun aikaa niin, lähdetään menemään. Kyllä, ja koivun jälkeen lähdetään. Kyllä, käydään syömässä. Mitä syödään? Syödäänkö pastaa? Syödään. Mennään Vapiaanoon. Kyllä. Pitäisikö mennä? Kaikki käy. Mennään Vapiaanoon syömään ja sauna oluet siinä. Ja sitten niin, aamulla raittiina poikina en tulee. Tiedä huomaako kamerasta, mutta väsymys rupeaa vähän painaa tässä. Ei juurikaan. Töitä ollaan Markuksen kanssa painettu pitkään ja koko viikko ja tänään aikaisin herätty ja kaikki tehty ja niin kuin sanoinkin aikaisemmin, että laitettiin Hyvinkään uuden porukan kanssa lattiamatot kuntoon ja autot työnnettiin ja kaikki hoidettiin ja tota, nyt on hyvä fiilis ja kivat messut tulee ihan varmasti paljon ihmisiä ja kiva jutella kaikkien faneja ja uusien tuttujen kanssa ja varmasti tulee uusia kavereita ja tuttuja ja uudet tutut on aina mukavia. Kyllä. Ne ei vielä tiedä meidän kaikkia hölmöilyitä. Ne ei tiedä. Meidän uudet kaverit ei ikinä tiedä, mitä on tulossa. Niin, juuri näin. Kato kyllä. Mitä perseitä. Ai niin, et sä kattonut. Mä katon. Niin. Mut joo. Makke näyttää nyt, että mitä me kaikkea me ollaan tehty. Ja Niko vois laittaa tähän tiedätkö, jonkun kivan semmoseen tiedätkö, fiinimusiikin, kun Makke kuvaa tän meidän alueen, missä me olemme. Kädet täristen. Ollaan lähetty. Täällä tänään ja huomenna ja ylihuomenna. No niin. Täällä ollaan. Meille Markuksen kanssa laitettiin paikka kuntoon ja annettiin sulle vähän niinku toi, mikä tää on? Valmistumisrauha. Mikä? Valmistumisrauha. Mikä se on? No siis semmonen, että sä saat olla rauhassa ja me hoidetaan kaikki. Niin, joo, kyllä. Tota noin, niin, joo. Joo, siis tota, joo, siis mulla oli oikein syy on se, että mulla oli skidi, että annoitte meille tota näin nukkumisrauha. Kyllä, mutta, no tota, joo, sekin. Mutta tänään tota, niin on sitten tota, niin ollaan tytön kanssa tässä vähän tänään kierrellään ympäri ja tässä vähän ollaan ja sitten huomenna touhuillaan vähän lisempää. Niin ensimmäinen päivä, tästä vasta lähtee. Joo, ja hei, meillä tulee messu live. ACS Live tulee sinne sit huomenna. Niin. Te voitte sitten, tai te olette siis kattonut sen jo silloin, kun tää video on julki. Jep. Katsotaan minkälaista videoa tästä nyt saadaan sitten tuplana, mutta totana, niin jotain mä tästä leikkailen sitten. No, jatketaan. No niin. Täällä onkin ensimmäiset innokkaat jo tota noin, niin päässyt Silvian rattiin. Mitäs, ketäs siellä on? Merellä Mikko, Timpuri. Mä oon kattonut YouTubessa sun videoita, toi tuttu logo, että mitä sä oot tänne messuille eksynyt? Tuli oma pyörä tuomaan näytille ja sitten kun oma pyörä päälle ei pääse fiilistelemaan kevättä ja kesää, niin sitten tänne kuitenkin pääsitte istuskelemaan. Tätä on kattellut tätäkin autoa jonkin verran netistä. Että minkälainen pyörä sulla on? Mulla on tämmönen Suzuki Intruder, että M1500 on. Tarkoittaako se niinku 1500 kuutioinen? Mä en joo, pyöristä mitään. 1500 kuutioinen. Et sanotaan, että siinä on runko on suht alkuperäinen ja moottori jotakuinkin, mutta kaikki muut siinä on sitten vaihdettu. Voisit tässä tulla kuvaamaan sitä tuossa, jossa saat vähän tuohon taustalle kuvaa, koska moni ei varmaan tiedä autopiirissä kaikki niitä moottoripyöriä, niin se on vähän... Melkein voisin sanoa, että noissa näyttelypyöristä on varmaan ainoa, milloin on ajettu rautaperse. Tiedätkö, mitä on rautaperse ajo? Onko se semmonen, että siinä ei ole jousia? Varmaan ensimmäiset pyörät, joilla on ajettu rautaperse, niin se ei varmaan hirveän hyvä tuota, ainakaan peräpääjousitusta ollut. Mutta se tarkoittaa sitä, että sun pitää ajaa 24 tunnissa vähintään 1609 kilometriä. Okay. Ylinopeut ei saa ajaa, koska se vahditaan sun polttoaine kato kuiteilla sitä, että okay. Onnistuisiko ajaa autolla ajaa okay. Tuommoista. Ei, en mä tiedä. Missä tämmösiä voi? Ihan missä vaan, että käytännössä sun vaan katot netistä ohjeet, miten se
suoritus tehdään ja miten se pitää dokumentoida, ottaa valokuvat ja tolleen oikeasta vaiheesta ja kaikki kuitit talteen. Ja sen jälkeen sä maksat sen tarkastusmaksu ja lähetät sinne kuitit ja sinne tarkastaa se, että saatko hyväksytyn suorituksen tai ei. Niin sulla on nyt semmonen niinku rautapesutitteli. Kyllä. Ja mä ajoin siis syksyllä niin huonossa kelissä, että vaikka persi oli niin jumissa ja koko kroppa, niin mä ajattelin, että tossa juhannuksen paikkeilla mä ajattelin kokeilla sitä uudestaan. Että vähän paremmassa kelissä, että tuntuisiko se vähän helpommalta. Et se oli niinku helposti. Tai se tuntui niin hirveän, mä ajattelin, että se ehkä tuntuu vähän kivemmältä vetää se kesällä, kun aurinko ei laske. Aivan, aivan. Hei, mitäs sä niin onks sä autourheilussa, miten tämmösetkin kiinnostaa ilmeisesti? Kiinnostaa, että silloin kun mulla oli se valkoinen Dexu, jotkut varmaan löytää jostain YouTubesta vanhoja pätkiä siitä, että sehän mä ostin ihan vaan talvililuksi. Millä kanavalla sen niin voi löytää? No siis siitä katsoinko porukka kuvasi erilaisia tonne Heurakan parkkipaikalta pätkiä tuonne YouTubeen, niin niitä löytyy vanhempia pätkiä sieltä. Siellä myös löytyy semmoinen Mersu Sprinteri valkoinen täyspitkä, jolla mä vedän myöskin siellä Heurakalla poikittain. Kyllä jos pitää olla vähän leluja vähän semmoista haastaa. Nyt täytyy korjata, että nyt ollaan vähän eri auton kyydissä. Nyt ollaan vähän erilaisessa autossa kuin parkkipaikka sutimisessa. Nyt mennään ihan niin kuin moottoratavauhilla sitä vinottaa. Onko se kuullut, että me tuonne Hyvinkäällä on tulossa tänä vuonna uusi driftingin rata? Joo, niin mä tuossa kuulin, että pitää sinne tulla katsoa, että jos vaikka sitten sä silloin joskus vähän uhosit tuossa Instagramissa, että voisi joku kerta päästä kokeilemaankin. Niin mä vähän uhosinkin, että me täytyy vähän suunnitella sitä, että missä radalla ja minkälainen siitä Hyvinkään radasta tulee. Ja tehdään vähän somepätkää siitä. Tuonne, aina kun kuuluu ääntä ja kiihtyvyyttä ja on tämmöset niinku moottorilelut, ne on ne aina ollut lähellä sydäntä. Että välillä niiden parissa ollut enemmän ja välillä vähemmän, mutta aina jonkin verran. Että saadaanko me teikäläinenkin siihen, ootko käynyt katsoa Hyvinkään urheiluautoilijoiden sivun, että siellä on ne tukipaketteja. Niin. Uusi moottorirata tulossa Hyvinkäälle. Hyvinkään vauhtipuistoon tehdään asfalttirata. Uusi rata mahdollistaa driftingin harrastamisen Etelä-Suomessa. Tämä on tosi iso juttu kaikille motorsportin ystäville. Nyt tarvitaan meidän kaikkien yhteinen panos, jotta rakennustyöt voidaan aloittaa heti. Tue sinäkin uutta asfalttirataa helposti. Osta tukipaketti Hyvinkään uuden verkkokaupasta heti ja olet mukana talkoissa. Tuotto käytetään kokonaisuudessaan radan rakentamiseen. Tehdään tämä yhdessä. Tehdään tämä yhdessä. Lisätiedot ratahankkeesta ja kaikki tukipaketit ovat nyt osoitteessa hyua.fi. Ole mukana mahdollistamassa paremmat harrastusmahdollisuudet kaikille harrastajille. Nyt ainakin muukin nostat 20. No semmoista nyt vähintään pystyy. Että. Kyllä. Mutta on niinku tää autoharrastus on kuitenkin sitä, se on käsillä tekemistä niinku Raksellakin ja siinä nimenomaan mä itse arvosin sitä, että tehdään itse ja harjoitellaan kokeillaan, että niinku Raksella hommat oppii loppujen lopuksi itse tekemällä. Voi katsoa loputtomasti ohjevideoita ja opiskella, mutta sitten viime kädessä se ammattitaito tulee siitä tekemisellä ja se niinku ilo, kun onnistuu niiden kaikkien epäonnistumisen jälkeen, niin on se moottoripyörä tai auto, niin kyllä se on niin loistava fiilis. Kyllä siellä nykytellään semmoinen hymy tulee, että niinku tiedät ihan tismalleen, mistä puhutaan. Että. Onko sä harrastanut mitään kisaa ikinä? Kestääkö kotelo kilpailuja niin sanotusti? Mä oon ihan saatana kilpailuhenkinen ihminen. Onneksi kestää. Mä piippaan eli mutta aina kun innostuu, niin sit niin saattaa tulla vähän noita tunnesanoja niin sanotusti. Mulla on siis ihan sama mitä tehdään, niin mä se kakkospaikka on aina niinku ihan sama, vaikka toinen olisi jossain ammattilainen, niin mä oon ikinä hyväksynyt sitä, että mä häviin jollakin. Et se on niinku ja nimenomaan aina pitää yrittää kaikessa täysillä ja sitten sen jälkeen vaikka sä häviäisit, niin sitten ei muuta kuin uutta kertaa kohde. Että. Mikä se on tehokkain auto, millä sä oot ajanut niinku ikinä? Varmaan mun entiset Pomon rakentama tommonen vanha Bemari. Niin se nimenomaan se ei tykkää turbovehkeistä. Niin, se oli vapari. Se oli vapari, niin siinä oli joku 700 heppaa. Okei, vapari 700 heppaa. Joo, mutta se ei sillä, sanotaan, että aika nätistä sillä piti ajaa sitten. Mutta ihan rekisterissä ja tie käytössä, mutta siinä piti aina moottori vaihtaa sitä katsastuksia. Se oli vähän semmoinen isompi töinen juttu. Että
Mut se on varmaan tehokkain. Oon muutama kaveris kyllä ja noilla ajanut, mutta aika loppuluvuksi vähän, että ei ole ollut omia tiloja, talleja, että olisi päässyt enemmän harrastaa. Että. Katsotaan, mitä me saadaan tuossa kesällä aikaiseksi, päästäänkö semmoiseen lopputulokseen, että pääsisi tällä vähän tuonne työntämään niin sanotusti. Että. Ja mulla on myös siitä paha, että nämä hommat lähtee aina mulla käsistä. Mä lähden vähän ostaa AVK:lta prätkää, että jos mä vaan vähän muokkaan tätä ja laitan myyntiä ajan sillä kesän, niin yllättää, että se palaa kymppi tonne rakentamiseen ja tehdään näyttelypillaria. Kyllä. Joo. Mutta hei, kiitoksia tästä kiinnostuksesta tätä meidän lajia kohtaan, että siitä mä oon tosi iloinen, että oot löytänyt tänne meidän autolle ja tähän meidän pisteelle ja että homma ilmeisesti niinku oikeasti kiinnostaa, että tää on semmonen niinku show-laji ja yleisöystävällinen homma. Että. Joo, nimenomaan se, että kun joku mietitään vaikka F1, ei se tapahdu yhtään mitään. Sä katsot sen alkujärjestyksen, sitten voit katsoa sen lopussa sitten kisojen jälkeen, että mihin järjestyksen tuli maaleja. Niin, se on totta. Siinä, mutta ei siinä oikein niinku tapahdu. Et sitten taas, kyllä sit driftingissä sitten, kun tietää niinku suurin piirtein, mitä se on, kuinka hankalaa se on ja kaikkea muuta, ja siinä niinku sattuu ja tapahtuu. No sitä se nimenomaan on, että kyllä niinku joka kisassa jotain aina hajoaa yleensä. Sitähän yleensä tykkää, että aina jotain. Se on motorsporttia. Kyllä. Ei mitään, käydäänkö katsoa hei se sun pärrä, niin näkee yleensä vähän, että mistä laitteesta me puhuttiin. Joo, käydä. Yes. Tällaista mä aina halunnut, vai mitä? Joo, kyllä tää on niinku... Kaveri kiinnostaa ihan niinku aikuista oikeesti. Tää ei pelkkää niinku puhetta vaan. Joo, on tää vähän järeempi kuin kavereiden laitteet, mitä ollut tekemässä, tai että en mä ollut enemmän tekemässä ja pällistelemässä ja pitelemässä jotain osia paikallaan, että tää on vähän kaikki nämä alustasarjat vähän toista luokkaa mitä kavereiden skylleissä ja suprissa ja teksuissa sun muissa on ollut, että tää on aika pitkälti sitten custom puolen osa, että ei tää on mikään valmis paketti ei enää. Joo, kyllä siinä on kaikki tehnyt. No niin, nyt sä voit kertoa vähän tarkemmin, että minkälainen pyörä sulla. Mä vähän kuvaan tästä ensin. Onko sä tehnyt jotain tähän itse? Kaikki muut paitsi noi punaiset maalaukset. Okay. Siinä loppui mun ammattitaito, mutta noi koko rungon mä maalasin itse. Että tähän on siis AVK, eli nykyiseltä Koparilta ostettu kolariajoneuvo, joka sitten mä oon täysin kunnostanut. Eka vuoden mä tein semmosen rottapyörä, vedin ruostutin kaikki tankit ja tolleen. Ja vedin niinku ruosteeseen tän kaikki, minkä vaan vähänkin kehtasi ja uskalsi. Ja sit ajattelin, että päivitellään vähän ja sitten siinä yöpimeinä tunteina sitten talvella siihen vaihtui. Tonnikasi tässä sitten tuli takavanne samanlaisesta pyörästä, joka on tuolla. Tankki tuli 1500 C-malla. Mistä se jarrut on? Jarrut on M1800C:n tommonen päivityspaketti, jonka mä sitten asensin tähän kiinni. Etuvanne on alkuperäinen, takavanne ei. Sitten joutui jonkin verran muokkaamaan runkoa, jotta sai sitten, toi on harrikkaa, tarkoitan, mä en muista mihin harrikkamalliin, mutta toi ilmajousitusjärjestelmä, mutta sekään ei käynyt suoraan, se piti sitten, mä hitsasin sen itse tuohon runkoon. Olisi ollut kaverit, jotka on parempia hitsaamaan, mutta mä totesin, että mä haluan hitsaa itse. Kyllä mä sain siitä ihan siistiä, kyllä se pysyy siellä ja sit sitä viime kesä ajettiin sillä Hollantiin ja takaisin ja sit siinä oli yksi semmonen ongelma, että koska ne ilmapusseen täyttöpaikka oli tässä ja se oli tosi manuaalinen järjestelmä ja sitten kun sä aina laitat tuohon letkuun ja yrität pumpata sitä saman painoiseksi, niin siinä vaiheessa kun sä ajat sen joku 3-4 tuntia putkeen, niin jos sulla on vähänkin pienempi se ilmapaine toisella puolella, niin kyllä sä tunnet sitten päivän päätteeksi, että nyt on muuten oikea kankku vähän hellänä ja sit sä seuraavaksi päiväksi laskit taas painetta toistepäin, niin sit sä ajot taas toisella kankulla, niin nyt mä sitten, tässä on itse asiassa tulee sinne autorakentajille osa, eli tässä on nyt tän autojen tommosesta ilmajousitusjärjestelmästä käyty hakee osia, eli nämä letkut mitä täällä ja kaikki nämä klipsit, niin nämä on tuttuja kaikille, ketä on ilma-alustoja rakentanut autoihin, niin tää on autojen ilma-alusta osista tehty, mutta nyt siellä on vaan laitettu tommoset mustat suojat päälle, se on semmoista sinistä pikku ohutta letkua ja sitten ne on yhdistetty tonne yhteen, jotta sit nyt niin se sama ilmapaine koko ajan ja se on helppo täyttää tuolta sivusta kaikki säädöt siihen.
Mulla meni paljon ohi, mutta varmaan ne, ketkä tietää, niin ne tietää. Tietäjät tietää. Niin. No siis ilmanpainejärjestelmä on niinku rakennettu. Tää on koko perä leikattu pois. Okei. Okay. Jos mulla on ehkä helpompi sulle, että mä näytän sulle, minkälainen se vakio näyttää, niin sit sä... Joo, joo. Mä tos mikä ukkeli Tältä se pyörä on niinku suurin piirtein alun perin niinku näyttänyt. Et on se niinku... Ei sitä samaksi pyöräksi enää tunnista. No ei kyllä. Kyllä mä niinku lähtisin kaupassa tuosta tätä sun rakentamaa pyörää ennemmin kuin tota... Vaikka kyllä se on siistimän näköinen tää. Että nyt on viritys onnistunut. Niin. Ja itse asiassa takarenkaltakin tota, on saatu kuitenkin enemmän tehoa nyt penkissä irti, kuin mitä tehdas ilmoittaa moottoritehoksi. Että nyt, eli viritys on onnistunutkin on. Testatusti. Vielä tota, tarkoitus nyt keväällä vähän kokeilla säätää sitä paremmin, koska nyt sieltä tulee... Mä oon suunnitellut erilaisia laukkuratkaisuja tähän, mutta tällä puolella ei voi laittaa laukkuja. Tässä tulee semmoista metrin verran liekkiä sitten välillä pihalle, että kun mä tuolla painelen menemään. Että... Niin joo, tossa ihan kauhean pitkä toi putkisto. Ei siinä ole äänenvaimennin takaa, vaan onks toi pitkä? On siinä äänenvaimennin, mutta tota, kyllä se... No, kaverit sanoi, kun ajettiin Hollantiin, joten nyt kun ajettiin sitten Saksassa, niin siellä varmasti pysäytetään. Kun... Onko siellä jotkut tarkemmat niin äänirajoitukset? Joo, että siellähän on joku 90 desibeliä ja kyllä tosta ainakin 120 lähtee ja sitten jos... painaa vähän kahvasta, niin sitten kun ne bensapanokset tulee sieltä, niin se on kyllä silleen, että itselläkin elisee korvissa, mutta... Onko sun korvatulpat, kun sä ajat tätä? Ei. Ei. Musiikki mikä? Kovemmalle. Mitä? Mutta on se sitten taas siinä vaiheessa, kun ajat matkaa jotain motoria tai tuommoista, että ei tää ole semmoiseksi nurkkapyöräksi, tää on vähän liian äänekäs mennä tuonne stadin keskustaan, että ihan varmasti tulee sanomista. Mutta eikö se ääni ole vähän niin kuin se juttu tällaisissa, että pitää tietää, että ajaa moottoripyörällä? On, ja sitten... Mulla oli yhdessä vaiheessa tommonen kumiluoti itellä viikon verran käytössä kaverit lainassa, niin totesin siitä, että mä en voi ikinä ostaa tämmöstä. Mä tapa itteni niinku vahingossa. Ja tota, näillä taas sit se juttu tulee siitä, että ajetaan vähän silleen putputtaen menemään ja tullaan kurvista ja vähän käännetään kahvaa ja mennään silleen niinku väännöllä. Että... Fiilistellään auringonlaskuun. Nimenomaan, että sitten se on enemmänkin se juttu, että kyllä tää autobaanalla 180, niin ei ongelmaa. Tunnin verran putkeen kaikki toimii. Ja tota, viime vuonna kun saatiin tää rakennettu, niin tää oli tosissaan, mä kerkisin Suomessa ajaa noin 200 kilsaa ennen kuin mä lähdin ajaa Hollantiin. Eli Hollantia takaisin mulla tuli 3000 kilsaa siinä. Mutta sen verran, että toi penkin etukiinnike, toi on kolmas versio siitä. Ja tuolla oli ajettu 10 kilometriä ennen kuin lähdettiin ajaa Hollantiin. Kaksi edellistä meni poikki. Tai kyllä näyttää siltä, että mä en kyllä lähtisi ajaa 3000 kilsaa tuolla niinku yhdeltä istumalta. Tai ei nyt yhdeltä istumalta, mutta niinku se, että tiedossa, että nyt mennään 3000 kilsaa tällä. Niin se ei niinku lähtökohtaisesti se ei näytä ihan kauhean niinku semmoiselta pehmeältä, mutta tota... Ei se hirveä, että totta kai se on käsitehty Saksassa mun mitoilla toi, niin, toi niin, istuin, että se on niinku... Silleen. Joo, et siinä oli vähän haaste, että rupeaa miettimään, minkä verran haluaa, mutta tuossa on pakko olla vähän tommoset niinku jyrkkää nousua, kun se siitä tippuu muuta kyydistä, että sen verran se lähtee liikkumaan. Kyllä. Et sitten toinen on kanssa, kun autoissa on vähän niinku kaarta ympärillä, mutta näissä ei oo, no niin joo, mulla on 120 desibeli torvi tossa, että siitä kun painaa, niin kyllä kuuluu, että tullaan. Niin joo, siinä on semmonen... Onko se niinku, mikä? Tuolla, se on piirretty lentosittain maskissa. Mikä toi on? Onko se ilmansuodatin? Se on ilmansuodatin molemmin puolella omansa. Ja... Täällä on sitten piilotettu torvi. Niin se on tuolla... Siinä on sitten omat korvat kyllä samalla. Haluaisi. Hei, kiitoksia tuota, noin niin, pyöräisittelystä ja toivottavasti se saa jonkun palkinnon täällä. Pidetään peukku, että kyllä se olisi kiva saada emänä kiusaksi lisää sinne pysteen hyllyyn. Että... Et kovasti siitä on keskustelu, että ei kuulemma sovi sisustukseen, mutta mä sanoin, että siinä vaiheessa, kun se rakentaa jotain ja saa jotain palkintoa, niin mun puolesta tunkikoon minne haluaa. Että kyllä ne pitää olla esillä. Kiitoksia. Tunnistaako kukaan näitä henkilöitä ennestään? Ville ei ainakaan tunne kukaan. Kuka
Ei kovin on. Se on tääkin on lauantai-iltapäivä, niin kovin on vielä vaisua porukka. Tosiaan tultiin puhua vähän Riftingistä. Voitais puhua ehkä vähän lajina ja sit vähän olemassa olevista Suomen sarjoistakin. Meillähän menee ihan hyvin, että näyttää olevan porukkaa aika hyvin täällä messuilla. Joo, näytti. Ei messuista ei saanut puhua. Tästä autonäyttelyssä. Sosiaalinen media kuohu tai eräs tota juontaja kuohu. Leiskalle terveisiä ihan tahalleen sanon. Kyllä, messuilla ollaan. Kyllä. Tota, miten Niko, teillä on tiimissä Finriftissä pari autoa ja te meinaatte ajaa, oliko SM Prota ja SM Pro 2? Joo, eli Markus Nams ajaa Pro 2 ja SM Pro 2 ja sitten meikäläinen ajaa SM Prota ja siitä lähdetään kummastakin sarjasta hakemaan näitä palkintosijoja. Se kuulostaa ihan innolta. Täyssarja on tarkoitus ajaa kumpaakin, kaikki osakilpailut kieltää. Joo, siinä on nyt kalenteri julkaistu ja 4 kilpailua ja nyt keskitytään kilpailussa pelkästään niihin 4 kisaa ja vähän sellainen uutena asiana tälle vuodelle, että meinattiin treenata. Mitä siellä naurettiin siellä takana, ettei olla aikaisemmin reenattu vai? Mäkin harvoin niinku mykistä, mutta eikö se ole semmoinen vanha sanota, että lahjattoman treena? No siksipä me vähän treenataankin. Kyllä. Ja sitten hei, eikö SM nyt tullut täällä taustallakin näkyy, niin tämmönen hieno Demek Drifting SM mediapäivä tuli myöskin. Joo. Eli Nikola ei... Haluatko kertoa jotain lisää siitä? Mä, että Nikola ei ollut ilmeisesti tästä mitään tietoa. Joo, siis siellä on promotaa siellä hirveästi asioita, että siellä on kuskeja ja mä en oo tohon perehtynyt vielä sen enempää, että mulle tää tuli vasta vähän aika sitten tieto. Pitäisikö tehdä silleen, että kun saadaan vielä kaukuneet haastateltu, otetaan vikana. Siellä näkyy semmonen rivi, ketkä ehkä voi tietää tästä Himoksen mediatapahtumasta jotain. Joku voisi henkisesti valmistautua ja tulla vähän kertoa tästä spektaakkeista. Mikko näyttää just siltä, että se haluaa... Mikkohan tänne tulee selittää se. Mikkohan, jos joku on katsonut diiliä, niin Mikkohan on diilissä esiintymässä. Täällä staroja paikan päällä. Mä oon nähnyt sen telkkarissa. Se ollaan niinku läppäreitä. On siellä kaksikin näköjä, mä seuraan näitä miehiä, niin. Seuratkaa diiliä. Ei herra jumala, niin ihan onkin. Sillä oli vaan lippis niin, että ei kato näkynyt. En mä mennyt tunnistaakaan. En mä kyllä miehen nimeä muista. Nyt me ollaan niinku lämpäreinä täällä. Kyllä. No joo, asiaan. Tosiaan, eli tarkoitus on reenata ja sitä ajaa ihan tosissaan kilpaa tosiaan kahdella autolla kahdessa eri luokassa. Joo, tässä on viimeisen 2 vuoden aikana melkein 150 000 tuennettu noihin rautakippoihin. Niin yritetään jollain tavalla hyödyntää se tuolla radalla. Et nyt ollaan menty vähän soitelleen sotaa. Testattu kisoissa, niin nyt tänä vuonna tehdään ihan treenipäiviä ja säätöpäiviä ja yritetään hakea niin oikeasti myös menestystä tuolta radoilta. Mä mietin, Nikon tunnen jonkun vuoden takaa tästä näin jotain on joskus touhuttu kuin historiasta. Mä mietin, pitäisikö sulle ilmoittaa, että kisapäivä alkaa vaikka niin kuin sanotaanko 15 päivä, niin pitäisikö ilmoittaa Nikolle, että se onkin 14 päivä, niin se ehkä voisi olla 16 päivä jo paikalla. No mut brändiä pitää yllä, että... Mutta siihen pitää välillä hakata vähän sitten rahaakin siihen ylläpitoon. No, kaikki maksaa. Kyllä. Tosiaan Nikon ja Finriftin yhden ajoneuvon löytää tuosta Hyvinkään UA-osastolta. Joo, ja siitä on vielä pakko mainita, että Hyvinkäälle ollaan tekemässä nyt uutta rataa kesällä. Ja Hyvinkään UAn sivuilta pystyy kaikki tukemaan sitä projektia. Ja ostamalla vaikka ihan kahvimukin, niin saadaan tuohon Etelä-Suomeen moottorirata. Että siinä on kova projekti menossa. Ja Päästään sutiin tässä ihan vieressä niin sanotusti. Et yritysasiakkaatkin on aina kysellyt multa, että mihin pääsee niin kyytiin, niin on joutunut vastaamaan 4 tunnin ajomatkan päähän tästä Helsingistä, niin nyt te pääsee sitten tuonne puoli tuntia tästä, niin pääsee näkemään driftiautoa ja mitä se niin on tuolla oikealla radalla. Siinä itse asiassa itse sitä huomasin, että se oli tosi hieno juttu ja on tuommoinen tukipaketti tullut. Itsellä herää siitä itse asiassa kysymys, varmaan monikin miettii sitä, niin kun haetaan rahoitusta, niin onko se jo muuten olemassa siellä vai haetaanko sillä vaan lisäkehitykseen? Lähinnä se, että jos niitä tukipaketteja nyt ei vaikka myyäkään, niin toteutuuko se rata siltikin? Joo, siis ainahan pitää olla backup-suunnitelma. Että se, että sit joutuu, joku toinen maksaa enemmän ja toinen vähempi, mutta nyt yritetään hakea sitä niin kuin yhteisön kautta tätä jatkumoa, että tässä on niin kuin isompi projekti takana, mutta kyllä se niin kuin sinne tulee. Itse on sen verran sotkeutunut siihen asiaan, että kyllä se sinne tulee. Tiedän vain, että viikolla vaan tuli tämmöistä näitä niin kuin puhetta tavallaan, että onko se joka tapauksessa tapahtumassa. Sille just hyvä tarkennus aiheeseen. On totta kai aina silleen, että kun haetaan rahoitusta, ruvetaan epäilemään, että ei jätkillä ole fyrkkaa siihen rakentaa, että mikä homma. Niin kyllä siellä yritetään saada kaikki mukaan siihen touhuun ja yhteisöllisyyttä siihen tekemiseen. Ja sitten se, että sä kun oot ostanut tosta mukin, niin sä oot osa sitä
rakentamista. Näitä nyt ei ihan hirveän montaa projektia kuitenkaan ihmisen elinkaaren aikana ole. Että siellä on yksi vähän isompi projekti mennyt, vähän miten on mennyt siellä. Et toivotaan, että onko sulla tietoa siitä toisesta radasta, että minkälainen tilanne se on? Tänään HS luin tuossa ja laitteltiin taas kysymyksiä. Meillekin tulvii, puhutaan siis Kymiringistä tässä kohtaa. Niin ainakin meillekin on edelleen kerrottu, että Kymille järjestetään kesänkin saat aivan normaalisti tästä uutisoinnista huolimatta. Joo, toivottavasti sekin projekti niin menee maaliin asti. On vanha sanonta, että toivossa on hyvä elää, sanoa lapaamaton. Kyllä. Ei mitään, kiitoksia Niko ja tosiaan FinDriftin seurantaa somekanavisten kanssa. Kiitos. Tuota noin. Hei! Moro! Mistä et löyty? Kuka sä oot? Venäläisen Tuomas. Täällä on joku tämmönen smurfi-auto, niin sä vissiin vahvasti liityt tähän. Nyt saatiin smurfi-autolle kasvot. Joo, ei välttämättä toi aina, mutta toihan siellä näkyy eniten varmaan, mutta tää siellä sisäpuolella on. Ja... Smurfi-auto, mikä auto tää on ja mitä sä sillä ajat ja miksi? Datsun Fin, rallycrossia ja miksi, niin on ollut muitakin vaihtoehtoja. On ajettu muilla, on GT Corolla ollut, on välikoppa-eskorttia ja haluttiin vähän uutta tehdä. Ja sitä kautta ehkä jopa nopeampaa, niin ruvettiin tekemään Finnistä sitten. Mut miksi kyseinen laji? No se on varmaan mun isän vika. Siinä mielessä, että on vienyt mut Hyvinkäälle kattoon joskus 90-luvulla. Silloin kun siellä oli volkkari, kuplavolkkaria ja 200-asia, 100-asia Volvoja, PV-Volvoja ja tällaisia. Ja se oli vaan ihan niinku kertalaakista selvää, että mä haluan olla tossa joskus. Kärpänen puras. Nimenomaan, se oli sitä. Ja heti eka lähtö ja se oli sillä selvä. Okei. Minkä verran tämmöisessä autossa on voimaa? Kaikkihan nyt haluaa sen tietää. Rahat no, nyt kaikki menee, mitä on laittaa. No se on nyt ihan selvä, joo. Joo, eli pyöreästi se 315 heppaa vähän vaihtoen niin kuin penkistä ja päivästä, niin, että mitä ikinä onkaan, mutta siellä se pyörii. Ja paino on sitten mitataan meillä kuljettajan kanssa, että se on määrätty 1060 kiloa. Joo. Että autohan on sinänsä tosi kevyt. Siellä lisää painoa sitten totta kai perään laitettu sitä myöten, että se täytetään. Paljon vääntöä? No vääntöhän näissä ei oikeastaan juuri mitään, että 230 vähän sinne tänne. Kierroksilla ajetaan? Joo, kierrosvehje ihan täysin oikeastaan. Että teki mitä tahansa, niin vääntö on vähän kuin napista painamalla aina sama. Mikä kone siinä on? Tässä on Mazdan 13B Vankel. Vankelilla? Miten Mazdan kone on löytänyt tämmöseen Datsuniin? Sanoppa, no eikö Nissan on vähän niinku Mazdaa kumminkin. ei se kyllä oo joo, eikä se ihan välttämättä oo tonne suunniteltu. Että no ehkä jotain päässä on vikaa ja eikä tarvi iso olla, niin nyt sinne keksittiin tollanen. Että tällainen oli muinoin Suomen mestareilla niin kuin aikaisemmilla Starletissa. Ja sit se on vaan niin makea soundi. Ja sit se jotenkin se vauhti ja kiihtyvyys ja kaikki, niin se näkee ihan ottalla jo, että mihin mennään ja millä vauhdilla. Niin. Sit se on vähän semmonen niin kuin halu koittaa kaikkea erilaista. Rallycrossista mä tiedän varmaan valtaa yleensä muutenkin, niin Henkan tietää, mutta sitten sä oot toinen, ketä on niin kuin tässä tehnyt tätä liveryn kautta. Yes. Sehän niin kuin hahmot ja nämä tulee, että mistä tuli idea, niin kuin, että hei, että mekin tehdään, brändätään tämä, kuka tämä brändän, miten se on syntynyt ja miten tämä niin kuin, tämä tarina lähtenyt tämän niin kuin, joo, julkikuvan kautta niin sanotusti. No kaikkihan vahingot ei välttämättä ole huonoja juttuja, että siis tässähän kävi ihan sillä, että Särkän niemeen ja poika halusi rattaisiinsa oman nimensä rekisterikilpeen ja siihen se valkkas värejä ja se taustaväri oli siinä tää sininen ja kysyin sitten häneltä, että olisiko tässä seuraava kilpailun väri, kun tätä just tehtiin samalla, niin se tuotiin siihen sitten tähän koriin ja maalari totesi, kun tuli kaapista pihalle, että eihän sitä puhuttu kuin valkoinen perse, niin se on smurfi. Ja sitten se taas kasvoi siitä ja mä pistin oidon sinne vaan Henrikille viestiä, että mitäs jos tuohon suunnittelisi vähän jotain smurfiaiheista teippiä ja tässä ollaan Evo 2-versio toki kyseessä, mutta se on toiminut brändiä. On, niin on todellakin. Jengi tuntee ja nyt niin kuin saadaan kasvot myös tähän niin kuin tämän brändin taakse, että mäkin olen tämän auton nähnyt monta kertaa Instagramissa, mutta se, että mikä tarina täällä on taustalla. Joo, saatiin vähän tätä tarinaa tähän taustalle, mutta mikä se on nyt tulevan kauden suunnitelma? No meillähän on tarkoitus ajaa toi RX Masters
moni sanoo sarjaksi, mutta se on osakilpailu kerrallaan, eli 4 niitä ajetaan kesän aikana ja sitten sinne sekoitetaan vielä kauden alkuun toukokuuhun rallyväksä kilpailu, tämmöinen kansainvälinen, niin vähän niin kuin Pohjoismaiden kilpailu, niin mikä voitettiinkin viime kesänä lauantain osalta Kouvolassa, niin ajetaan myös siellä. Onko se siis missä kaikkialla nämä kisat on? Eli meidän RX Mastersin kisat on Honkajoella, Kouvola, Jalasjärvi, Hyvinkää. Eli toukokuusta mennään ihan tonne syyskuulle asti. Joo, eli koko sarja. Kyllä. Miten tämmönen niinku sarjan läpikahlaaminen, niin paljon se nyt budjetoidaan sit niinku suunnilleen, että jos nyt ei mitään ihan niinku montaa kertaa vedä katon kautta ympäri ja koneet hajoaa, niin mikä siellä on niinku semmoinen valmistautuminen sarjaan? Tähän se nyt sanois. Meitä on... Niin monta teet on tiiossa? Meitä on kaksi autoa. Toi Saaren Ville on siinä sitten Findillä myös, mutta tosiaan ihan perus Fordin Duratec-tekniikka, että se ero siinä sitten. Mutta meitä on pyöreästi se 8 henkeä, niin kuin, mitkä niin kuin autoihin kohdistuu, ja sitten on muodituksen päällä, mitkä tulee. Kyllä meistä se 15 henkeä on, mikä pyörii aika lailla naimisissa ollaan tämän asian kanssa. Et jos ei aikaa ja tuommoista laske, niin onko niin kuin lähellä kausikuudia, että semmoista 5-6 kymppiä niin kuin silleen tuossa? No jos oikein niin kuin sanoit, että jos ei mitään hajoa, niin onneksi meillä on ollut rengaskatto, eli 12 rengasta kauteen ja ne on pyöreä 300 euroa kipaalle ja niitä totta kai pitää järjen mukaan vähän käyttää tilanteesta riippumatta, tai riippuen, että mitenkä käytät ja missäkin. Että... Mitä nyt sanois? Jos me nyt lähdettiin Ypäjältä Hyvinkäälle kisoihin ja Lopelle tankkaamaan ja haettiin vähän ruokaa tälle Sakille, niin jos siinä on niinku tonni mennyt, ja ei olla vielä ihan puolta väliä menty, en mä osaa heittää mitään. Että sanotaan ihan sama, vaikka kuinka paljon sitä tulisi, niin varmaan menisi kaikki. Ei puhuta mistään, että tarvii olla lottovoittaja todellakaan, vaan kyllä nämä on isossa osassa, mitä näkyy, niin nämä tukijat. Että... Kyllä. Mutta nyt toivottavasti on paljon tämä näkyvyyttä täällä Hämeriön Karsoosta ja se mitä on niin täältä lähdetty hakemaan. Todellakin juu. Ensinnäkin Hyvinkään Uualle iso kiitos ja RX Mastersille, että halusi meidät tänne ja tuli sitten niin kuin meille siinä mielessä ilo uutinen, että päästään ja pyysivät meidät. Että 2 viikkoa siinä meni aika ahkeraan, että saatiin tämä näyttelykunto edes jonkinmoiseen. Niin, vähän viimetin kautta. No joo, mutta siihen ollaan totuttu. Että se oli ihan semmoinen tietoinen juttu tietysti, mutta sehän mä tykkään paineesta. Ja, kyllä, ja kuski kyllä, joo, aina sitä vaan niinku paremmin syttyy ja saa aikaiseksi, kun on vähän painetta. Niin, ja vähän porukalla taitaa olla sama, että sitten se on vähän tekemisen mieli. On todellakin, ja sitten meillä on hyvä yhteisö tässä, koko porukka, niin ei tätä vähän vaatii sen. Joo, ei täyty 2 eikä 3 mihinkä tämä touhu, että tämä tarvii joka 15 henkeä. Kiitoksia tästä esittelystä ja toivottavasti pärjäätte nyt tulevalla kaudella ja pääsette tavoitteisiin. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos samoin teille. Kiitos.